Vauva-aika ja vauvan syntymä on iloinen ja myönteinen asia. Jokainen äiti ja isä kuitenkin tuntee huolta ja epävarmuutta vauvan kanssa. Vauvan kanssa ei kannata jäädä murheineen yksin, kannattaa aina hakea apua. Tällä päiväryhmässä opetellaan arjen sujumista, arjen taitoja ja ennen kaikkea vuorovaikutusta vauvojen kanssa. Täällä päiväryhmässä mut on kohdattu niinku ihmisenä ja vanhempana, ei vaan niinku semmosena ongelmana, tai mua ei ole peilattu pelkästään mun ongelmien kautta. Päiväryhmä on auttanut mua luomaan itseluottamusta vanhempana ja parantaa mun vuorovaikutusta mun lapsen kanssa.